No hei, katsotaanpa tässä Audacity-ohjelman asentaminen Windows-koneelle. Sehän on saatavissa myös Macille ja Linuxille, ja asennus menee suurin piirtein samoja kaavoja noudatellen. Eli lähdetään tuonne nettiin ensinnäkin, surfataan Googleen. Kirjoitetaan hakusanaksi lataa Audacity. Ja sen saa ladattua monestakin paikasta, mutta otetaan tämä ensimmäinen. Tämä on Audacityn oma sivusto. Tässä näkyykin nuo eri käyttöjärjestelmän vaihtoehdot. Ja nyt siis otetaan tämä Audacity for Windows. Ja tästä nyt klikataan tämä ensimmäinen versio. Ja nyt tässä alhaalla Windows kyselee, että suoritetaanko vai tallennetaanko tiedosto. Valitaan tuo suorita, niin itse asennuskin käynnistyy heti lataamisen jälkeen. Ja tässä nyt kysytään kieltä. Valitaan sieltä Suomi. Painetaan OK. Ja mennään sitten oletusasetuksilla eteenpäin. Ja asennetaan tuonne oletuskansioon. Ja sitten kysytään, että laitetaanko työpöydälle pikakuvake. Laitetaan vaan, saahan sen pois sieltä, jos se alkaa ahdistamaan myöhemmin. Painetaan seuraava. Ja lopuksi asenna. Ja sitten lopeta. Ja nyt vielä kysytään näiden plugineiden asentamisesta. Annetaan mennä oletuksilla tämäkin. OK. Ja näin ohjelma käynnistyi. Nyt kannattaa kuitenkin saman tien asentaa vielä tuo MP3-enkooderi tuonne, jotta voidaan tallentaa tiedostoja myös MP3-formaattiin. Ja se löytyy tästä samalta sivulta hiukan alempaa. Otetaan sieltä tuo LAME MP3-enkooderi. Ja tässä on ohjeistus homman tekemiseen. Mennään tuonne LAME-lataussivulle. Ja klikataan LAME for Windows. Klikataan tuosta tuo ylin, LAME for Windows exe, ja taas tässä alhaalla valitaan tuo suorita. Mennään nextillä eteenpäin, edelleen, ja pidetään nämä oletuskansiot tässä, niin ei tule ongelmia. Ja lopuksi asenna, install. Ja nyt se on valmis. Pannaan lopeta. Ja nyt sitten Audacitystä pitäisi pystyä viemään MP3-formaatissa tiedostoja. Kokeillaanpa vielä. Otetaan tiedosto vie. Valitaan tallennusmuodoksi MP3-tiedostot. Laitetaan tuonne työpöydälle. Ja pannaan tallenna. Ja siellä tuo meidän äskeinen äänitiedosto nyt on MP3-formaatissa. Kaikki toimii siis hyvin. Nyt ei muuta kuin äänitiedostoja tekemään. Hei hei!